Ja huomenta, arvon katselijat. Kuten huomaatte, olemme täällä jo heti alusta saakka ilman myöhästymisiä todellisten TV-ammattilaisten tapaan. Tänään aion kertoa teille vain huolellisesti suunniteltuja juttuja. Alfred ei myöskään kohella nauhojen kanssa eikä... Oi, anteeksi. Siis, olemme ajan hermolla ja perillä kaikesta. Viemme lähetyksen alusta loppuun vailla epäröintiä. Tiedämme etukäteen, mitä tapahtuu. Oho. Joko se Viivi ja Leevi-nauha pyörii? Alfred, taisimme onnistua kerralla. Nämä laitteethan ovat tosi helppoja käyttää, kun vaan oppii. Tehdäänkö kuten eilen suunniteltiin? Joo. Seuraavaksi näemme valtavan hyvän ohjelman, jonka olemme henkilökohtaisesti valinneet tähän upeaan joulun aaton aattoaamuun. Kerron siitä mielelläni enemmän, sillä se on harvinainen pätkä jääkarhusta, joka... Etkä sinä käy niistä nyt sitä nauhuria kesken juontoni? Anteeksi. Ajattele. Enää yksi yö jouluun. Minä niin rakastan joulua. Arvaa, mitä toivoin joululahjaksi. Helppoa. Murrelin piperkaakkuja. Niin. Mistä sinä arvasit? Minä toivon Murrelin omin pikkukätösin leipomia piperkaakkuja ison laatikollisen kukkuroilleen. Ja minä arvaan, mitä sinä toivot. Joo. Sinä toivoit tietysti jotakin semmoista filmiä, joka käsittelee lentämistä, tai juustoa, tai jonka pääroolissa on hiiri. Aivan. Oho, juonto. Niin. Päivää jälleen, hyvä yleisö. Seuraavaksi vuorossa on todellinen herkkujen herkku. Aarteiden aarre, filmien filmi. Vuorossa on... Ketun joulumetkut. Onneksi minä muistin kirjoittaa pukille ajoissa ja pyytää niitä Murrelin mureita pipareita. Entä jos saatkin muorin piperkaakkuja? Ei, en voi saada. Minä nimenomaan teroitin, että tällä kertaa haluaisin saada Murrelin leipomia, vaikkeivät ne olisi yhtä hyviä kuin muorin piparit. En pahastu palaneistakaan. Nuori rakkaus. Mikä muka? Älä härnää. Mitä itse sanot, jos et saakaan lahjaksi hiirielokuvaa, vaan valokuvan. Kissasta. Pyörii. Ai niin. Sinullahan on jo kissavalokuva. Ei kun elokuva. Jäikö se jumiin? Jos minä yrittäisin. Mitähän täällä nyt tapahtuu? Tuohon minä en koske enää koparallanikaan. Jumissa. Voi sorkkelin porkkeli. Hei, kokeile seuraavaksi sitä taikafilmiä, jos se vaikka pyörisi. Joo, kokeillaan.
Nauhuri toimii! Jokeri, pokeri, box! Hurraa! Jipi! Arvaa mitä, Alfred. Kuulostelin eilen iltapallan jälkeen sarviaistallissa, mitä muut porot sanoivat ohjelmastamme. Siellä kukaan ei tiennyt tästä, enkä oikein uskaltanut ruveta mainostamaan. Sillä vaikka onkin tosi mahtavaa, että meistä tuli vahingossa valtakunnan julkkiksi ja minua alkoi kauhistuttaa. No, miksi? No kun en tiedä, mitä joulupukki tästä sanoo. Tosiaan. Oi. Joulupukki on niin hirmuisen kiireinen, ettei ole ollut tilaisuutta jutella. Mutta kyllä meidän pitää kertoa vielä ennen joulua. Yritetään keksiä, miten asia voidaan esittää parhain päin. Sillä jos pukki järkyttyy, on joulu auttamattomasti pilalla. Joo, mietitään. Oikeastaan tämä on vain kiva juttu. Täällä emme ole kiireisten tonttujen jaloissa ja sitä paitsi koko juttuhan oli vahinko. Siis se, että me ruvettiin näkymään ihan oikeassakin telkkarissa. No mehän vaan leikittiin, eikä leikkimisessä kai ole mitään pahaa. Ei. Alfred, nyt minä tiedän. Kun joulupukin kuumalinja huomisaamuna aukeaa, kokeillaan pääsemmekö hänen lähetykseensä. Jos temppu onnistuu, voimme kertoa asiamme vielä ennen pukin aattomatkaa. Joo, jos vain laitteet toimivat. No, taatusti toimivat. Tämä on oivallinen suunnitelma. Ja jos käy niin, että joulupukki suuttuu kovasti, ehdimme karkuun ennen kuin hän palaa maailmanympärysmatkaltaan. Haha! Tule! Lähdetään suunnittelemaan huomista. Ja Murrelin lahjakin pitää paketoida vielä tänään. Saankohan minä ensi yönä millään unta?